Sitten on esiintymisvuorossa jälleen Teijo Paakkari. Katsokaa. Ei ollut paljosta kiinni ja kello lähti käymään. Katsotaan paljonko moiseen pieneen ulosajoon tuhraantuu aikaa, kun nostajat eivät ole ajan tasalla. Samalla voimme kerrata B-ryhmän ja A-ryhmän mestaruudet. Joku varoittaa! Puoli minuuttia mennyt ja mitään ei ole vielä tapahtunut. Tämän Stoppastiles-rallin jälkeen ajettiin SM:ää vielä Tebol-rallissa ja Pohjola-rallissa, joissa kummassakin oli B-4 sekä A-ryhmän mestaruudet katkolla. Lopulliset tulokset sitten B-ryhmässä. Kuten monta kertaa aiemmin on jo mainittu, Anterolainen voitti ylivoimaisesti B-ryhmän Suomen mestaruuden. Toiseksi nousi Kari Sulberi 64 pisteellä. Kolmas oli Hannu Deker 60 pistettä, neljäs Harri Väänänen 52 ja viides Kari Mäkilä 50 pistettä. Ja siinä kun Teijua vielä nostellaan, kerrataan A-ryhmän tulokset. Mika Arpiainen mestari, 78 pistettä. Sebastian Lindholm tasapistein, kakkonen. Timo Heinonen, kolmas. Timo Heinonenhan johti välillä, mutta myi autonsa pois ja ajoi loppukauden vuokra-autolla. Menestystä ei ollut halutulla tavalla ja näin siis kolmas sija. Raimo Niemi, neljäs. Ja Risto Puri, viides. Kaksi minuuttia mennyt ja mitään ei ole tapahtunut. Kellosta näkee myös sen, että Teijo on tullut tähän paikkaan nopeammin kuin kukaan nytten ohitse tulevista. Näihin nostohommiin tuhraantui sitten Teijo Paakkarin tämän kilpailun kakkosryhmän toinen sija. Teijo jäi kuudenneksi kakkosryhmässä. Kolmisen minuuttia meni tähän nostohommaan, joten pienistä se on joskus kiinni tämä ralliautoilu. Tämä on yksi sitä nurjaa puolta. Samalla kun Teijo pääsee tästä jatkamaan, hyppäämme hänen autonsa sisäpuolelle katsomaan menoa parhaimmillaan.